8, Mikko Paalanen. Numero 9, Eli Vapaa. Numero 10, Elias Särkinen. Numero 11, Antti Isoniemi. Ja numero 12, Santtu Mattila. Ja meille johtaa Santeri Särkinen, apunaan Mikko Viitasaari. Kotijoukkue soittanut hyvin tänään kokoonpanossa. Numero 1, Eemi Salminen. Numero 2, Ivari Vihanto. Numero 3, Samuel Vuotari. Numero 4, Aleksanteri Vuotari. Numero 5, Jere Heikkinen. Numero 6, Mikke Czeszewski. Numero 7, Jero Inola. Numero 8, Kasperi Lehtaoja. Numero 9, Kosta Karjalainen. Numero 10, Valtteri Virtanen. Numero 11, Petteri Timonen. Ja numero 12, Joni Heikkinen. Tuomari, pistetäänkö peli poikki, taitaa olla täällä toimitsijoilla vielä haasteita. Vuorossa numero 3, Tosi Juuri. Alkoi
toiseksi. Tuo pudotellaan näin pesäkäyntöä. Ja tuolla tulee purkamaan. Tuo isoveli. Kiinnikään kone on toiseksi kunnykyä. Ah!
Thank you.
ykköselle, kumppaa tilanteessa, kilpailu 5, Niko
sen kuulijan. Thank you.
tehtyä. Thank you.
purkamaan varsinaisuuden lahjasotteluun Jymylle. Numero 10 Matti Virta. Thank you.
Yeah.
Niin. Niin, no se.
Yeah.
Ja sitten olen vuorossa numero 2 Iivaria. Pesälle. Takapesä kuitenkin täynnä ja vain harrastaa numero 6.
kuusi. Kulpaalle tuotellaan. Kesä on aika hyvä jälleen kerralla. Aivan se tilanne jatkuu. Tiedän itse kolmosella. Thank you.
Timo.
Oulun puolelle.
Yeah.
juoksun. Tilanne on 6-3. Väärä. Laulu, että on kaikkea. Kaikkea.
kunta Mariestadio käsiä yhteen. Palot on ajoittu ja aion ottaa tähän tilanteeseen aika lisää.
Yeah.